Markus Ob, lentävällä askeleelta tulit tänne nyt viimeisen erään maaliittolle iloittelujen jälkeen. Joo, olihan se huikea kolmas erä. Toisaalta se oli ensimmäinen erä tällä kaudella, minkälaista meidän peli pitääkin olla, että pelataan erittäin röyhkeästi kohti maalia ja palloa maaliin. Ja se on jännä homma, että kun tuommoinen hyökkäyspeli noin paljon paranee, niin samalla työ alaskin päin paranee. Mutta tosi tietysti kyllä me tiedettiin, että jos me 60 minuuttia tänään jaksetaan tehdä töitä ja pystytään tekemään hyvällä temmolla ja hyvällä asenteella töitä, niin kyllä se kääntyy meille. Mutta olihan tämä hieno ja hyvä tämä viimeinen erä. Kausi ei ole alkanut ihan toivotulla tavalla joukkueelle. Onko se syönyt joukkuetta jo nyt? No ehkä pieni kipsi oli päällä tuossa, että se näkyy, että kyllähän meillä niinku eilenkin kattelin videoita kotona tuossa yhden myöhään, niin kyllähän meillä niinku maalintekopaikkoja on ollut, että siitä ei ole ollut kiinni, että jos oltaisiin edes 1/3 tuhannen taalan paikoista käytetty, niin meillä olisi täydet pisteet jo plakkarissa. Siinä mielessä en ole ollut huolissaan, mutta ehkä pieni kipsi on ollut kuitenkin. Ja se näkyy tänään tässä viimeisessä erässä, että kun onnistumisia tulee, niin tulee semmoinen rentous siihen peliin ja se taas tuo lisää onnistumisia. Ja tästä on hyvä jatkaa. Eiköhän ne tappiot ja tasurit ollut tässä, että nyt otetaan vaan voittoja. Salon pärjätä tässä sarjassa pitää olla myös alivoima- ja ylivoimapeli kunnossa. Eilen ylivoimapeli ei ollut ihan kohdallaan, tänään ei päästy yrittämäänkään, mutta alivoimapeli oli aika hyvä, vaikka viimeinen jäähyllä tuli yksi omin. Joo, YV tietysti ehkä siinä on ollut se sama kipsi, mitä on ollut noissa kahdessa ekassa pelissä. Että kyllä mä luulen, että jos tänään tässä viimeisessä erässä oltaisiin YV:tä päästy pelaamaan, niin ei siinä kauan olisi kestänyt, että me oltaisiin tehty maali alivoimassa. Me ollaan oltu aina sarjan parhaimpaa. Muutama maali me ollaan AV:lla päästetty, että kyllä nekin voisi pelata sillä, ettei päästäisi yhtään. Mutta sarja on pitkä ja kyllä tässä sarjassa tulee menee paljon otteluita ristiin. Hyvä, että saatiin tämmöinen erä. Hyvä erä tähän lopuksi, niin luulen, että tämä pikkasen vapauttaa meidän tekemistä ja ruvetaan napsia tehokkaammin näitä pisteitä kotiin. Tänään aloitti nuoria pelaajia kolmoskentässä, mutta ne otettiin pois viimeiseen erään. Onko niin, että tiivistetään pitää tehdä, että saada tulosta? No, Lassander tosiaan pelasi vain ensimmäisen erän. Lassanderin vaihdon Backman, niin ihan vaan sen takia, että mä halusin enemmän. Kaikkihan nyt tietää, mikä Backman on, että hän hämmentää ja tekee hirveästi töitä. Alex pelasi hyvin kaksi erää. Halusin pikkasen tiivistää ja saada nämä meidän ratkaisevat pakit enemmän peliajalle ja sitä kautta sitten niin kuin enemmän peliin mukaan. Ja se onnistui tänään hyvin. Mutta kyllähän mun on pakko myös Aleksille sanoa, että ei tässä Suomessa montaa 15-vuotiaista ole, joka pystyy heittämään divaripeliin mukaan. Että hän on nyt pelannut neljä erää, on tainnut pelata ja mun mielestä pelannut erittäin hyvin. Tämän alun jälkeen, onko se siitä mieltä vielä, että Blue Fox on top 3 joukkue tähän divarisarjaan tällä kaudella? Jos me tosiaan saadaan se rentous tuohon peliin ja tekeminen, mitä se niin kuin tänäänkin oli tämä viimeinen erä, niin ehdottomasti. Ja kyllä se meidän tavoite on, että me ollaan siellä top 3:ssa. Mitä on ne viimeiset palat, että siihen päädytään? Kyllä se vaan on, että meidän pitää saada rentous tähän peliin. Niin kyllä se sitä kautta tulee ja enemmän semmoista positiivista henkeä tähän touhuun ja tekemiseen, niin kyllä se sieltä tulee, uskotaan.
Nyt on 5 vierasottelun putki täällä. Tuliko täydet pisteet? Tulee. Hienoa. Odotellaan sitä. Onnea jatkossa. Kiitos.